Tervetuloa videoni pariin. Aiheenani on Jeesuksen toiseen tulemukseen liittyvä eräs tapahtuma, joka tulee toteutumaan juuri ennen kuin Jeesus saapuu taivaan pilvissä. Jeesus itse varoittaa voimakkaasti tästä eksytyksestä ja että me uskoisi siihen petokseen silloin kun se tapahtuu. Tahdothan kuulla, millainen tuo väkevä eksytys on ja millainen tuo petos tulee olemaan. Olen mukana. Nimeni on Ilkka Kuikka. Kristikunta odottaa todellakin Jeesuksen toista tulemusta. Moni odottaa, että hän perustaa 1000-vuotisen valtakunnan maan päälle. Monet odottavat salaista tempaamista taivaaseen. On erilaisia käsityksiä siitä, miten Jeesus saapuu. Mutta mitä Raamattu itse sanoo, mitä Jeesus itse sanoo tulemuksestaan? Luen Matteuksen evankeliumista luvusta 24, jakeet 25-27. Jos joku silloin sanoo teille, täällä on Messias, tai Messias on tuolla, älkää uskoko, sillä vääriä messiaita ja vääriä profeettoja ilmaantuu, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä, niin että he johtavat, jos mahdollista, valitutkin harhaan. Tämän minä olen teille nyt ennalta ilmoittanut. Jos siis teille sanotaan, hän on tuolla autiomaassa, älkää lähtekö sinne. Tai jos sanotaan, hän on sisällä talossa, älkää uskoko sitä. Ja nyt tarkatkaa, mitä Jeesus sanoi jakeessa 27. Sillä niin kuin salama leimahtaa idässä ja valaisee taivaan länteen asti, niin on oleva ihmisen pojan tulo. Jeesus varoittaa meitä uskomasta mitään muuta tapaa hänen tulolleen kuin tuo mainittu. Hänen tulemuksensa on julkinen, se on kuin salaman leimahdus ja ukkosen jyrinä. Ja jokainen näkee ja kuulee sen. Salaisista tulemuksista hän vakavasti varoittaa. Ne eivät ole aitoja. Tai jos joku valekristus ilmestyy ilman, että hän tulee tällä tavalla. Että jokainen silmä saa hänet nähdä. Ja hänen mukanaanhan tulee kaikki taivaan enkelitkin. Eli se on valtava tapahtuma. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja valaisee taivaan, länteen asti niin on oleva ihmisen pojan tulo. Näin on Jeesus itse sanonut toisesta tulemuksestaan. Ja apostoli kertoo samasta tapahtumasta myös hyvin yksiselitteisesti. Luen ensimmäisestä Tessalonikaiskirjeestä luvusta 4, jakeista 13-18. Tahdomme, veljet, teidän olevan selvillä siitä, mitä tapahtuu kuoleman unen nukkuville, jotta ette surisi niin kuin nuo toiset, joilla ei ole toivoa. Jos kerran Jeesus on kuollut ja noussut kuolleista, niin kuin me uskomme, silloin Jumala myös on Jeesuksen tullessa tuova pois nukkuneet elämään yhdessä hänen kanssaan. Ilmoitamme teille, mitä Herra on sanonut. Me elossa olevat, jotka saamme jäädä tänne siihen asti, kuin Herra tulee, emme ehdi poisnukkuneiden edelle. Itse Herra laskeutuu taivaasta ylienkelin käskyhuudon kuuluessa ja Jumalan pasuunan kaikuessa. Ja ensin nousevat ylös ne, jotka ovat kuolleet Kristukseen uskovina, meidät, jotka olemme vielä elossa ja täällä jäljellä, temmataan sitten yhdessä heidän kanssaan pilvissä yläilmoihin Herraa vastaan. Näin saamme aina olla Herran kanssa. Rohkaiskaa siis toisianne näillä sanoilla. Mitä apostoli sanoo? Aivan samaa, mitä Jeesus sanoi. Itse Herra laskeutuu taivaasta ylienkelin käskyhuudon ja pasuunan kuuluessa. Se on näkyvä ja kuuluva tapahtuma. Hänen tulemustaan ei todellakaan voi olla huomaamatta. Se varmasti kuullaan ja nähdään.
Jeesushan sanoi, jos siis teille sanotaan, hän on tuolla autiomaassa, älkää lähtekö sinne. Tai jos sanotaan, hän on sisällä talossa, älkää uskoko sitä. Mutta Jumala sallii itse paholaisen esiintyä Kristuksena ennen todellista Jeesuksen tulemusta, jolloin hän täyttää tuon Jeesuksen antaman selkeän varoituksen. Toinen Tessalonikaskirje 11.14 sanoo näin, eikä ihme, tekeytyy hän itse saatanakin valon enkeliksi. Hänen sallitaan jäljitellä Kristusta ilmestymällä eri puolilla maailmaa. Hän puhuu lempeällä äänellä, siunaa kansaa ja parantaa sairaita. Hän vahvistaa ja siunaa monia Babylonin vääriä tulkintoja Raamatusta, jotka vievät harhapoluille ja eksyttävät monia. Mutta ihmiset riemuitsevat ja huutavat, Kristus on tullut, Kristus on tullut. Hänen sallitaan jäljitellä Kristuksen olemusta ja luonnetta hyvin tarkoin, mutta hänen ei sallita jäljitellä hänen tulemuksensa tapaa. Elämme todella vaarallisia kohtalokkaita aikoja. Pasuunat kuuluttavat kaiken lopun olevan lähellä. Koko maailma halutaan nykyisen kulttuurin voimin yhtenäistää yhteisen maailmankuvan ja ihmiskuvan mukaiseksi. Sinänsä hyvä aate, tasa-arvo on mielestäni kieroutunut tätä aikaa hallitsevassa ajattelussa. Yhdenvertaisuus ja suvaitsevaisuus eivät ole uskon kysymyksissä aina hyväksi todellisen luojan Jumalan tuntemukselle. Pelastus on vain uskossa Kristukseen syntiemme sovittajana. Muuta pelastustietä ei ole. Tämä ehdoton Raamatun totuus ei ole suvaitsevainen sellaisia uskontoja kohtaan, jotka perustautuvat muuhun kuin Kristuksen vuodatettuun vereen, jotka perustautuvat ihmisen omaan pyhyyteen ja omiin tekoihin, omaan vanhurskauteen. Kristinusko ei todellakaan pidä niitä tasa-arvoisina. Kokonaan toinen kysymys on se, mitä todelliseen luojaan ja lunastajaan uskovat suhtautuvat omaan joukkoonsa kuulumattomiin. Meidän täytyy hyväksyä ihmiset, rakastaa heitä, kuten Jeesus on heitä rakastanut, mutta ei hyväksyä ja omaksua heidän opetuksiaan ja oppejaan ja elämäntapaansa. Uskonnon ja ajatusten vapaus on luovuttamaton ihmisoikeus. Ja se kuuluu kaikille uskonnosta riippumatta. Raamattu puhuu profeetallisessa sanassaan, että vähän ennen Kristuksen toista tulemusta maailmassa tapahtuu laaja yhdentyminen. Ja tämä vakava sana on juuri nyt käymässä toteen. Ilmestyskirja 16 jakeesta 12 jakeeseen 14. Ja kuudes enkeli vuodatti maljansa suureen Eufrat-virtaan, ja sen vesi kuivui, että tie valmistuisi auringon noususta tuleville kuninkaille. Ja minä näin lohikäärmeen suusta ja peron suusta ja väärän profeetan suusta lähtevän kolme saastaista henkeä sammakon muotoista, sillä ne ovat riivaajien henkiä, jotka tekevät ihmeitä. Ne lähtevät koko maanpiirin kuningasten luo, kokoamaan heidät sotaan Jumalan kaikkivaltiaan suurena päivänä. Koko maailma on kääntymässä aitoa raamatullista, profeetallista evankeliumia vastaan. Sitä vastaan, että meidän pelastuksemme ainoa perusta on Jeesus Kristus, hänen kuolemansa ja ylösnousemuksensa, vuodatettu verensä Golgatan ristillä. Tässä globaalissa yhdentymisessä ovat kaikki uskonnot ja ideologiat mukana, myös idän uskonnot, islam ja ateistit. Lohikäärme kuvaa itseään saatanaa, joka on saanut valtaansa miltei koko ihmiskunnan.
Peto edustaa lainsäädäntövaltaa käyttäviä valtakuntia, jotka ovat suvaitsemattomia ja vainoavia toisinajattelevia kohtaan. Väärä profeetta kuvaa kirkkokuntia, jotka ovat luopuneet Raamatun totuudesta. Luen tähän valekristuksen ilmestymiseen, tähän petoksen huipentumiseen liittyen profeetallisen kuvauksen kirjasta Suuri taistelu, jossa kirjoittaja on ikään kuin nähnyt omakohtaisesti tuon kohtapuolin edessämme olevan eksityksen ilmaantuvan. Ja luen myös myöhemmin kirjasta Henkimaailman salaisuudet kuvauksen, miten muutkin tahot odottavat jotakin suurta tapahtuvaksi ja ihmeellisen olennon ilmestymistä pelastamaan ihmiskuntaa. Kuten New Age-liike, eli henkiliikkeet, jotka perustuvat spiritismiin, eli saatanan menestyksekkääseen eksytykseen. Näin Ellen White kirjoittaa kirjassa Suuri taistelu, petoksen huippu. Apostoli Johannes kuuli näyssä suuren äänen taivaassa sanovan, voi maata ja merta, sillä perkele on astunut alas teidän luoksenne pitäen suurta vihaa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Ilmestyskirja 12.12. Kauhistavia ovat ne näyt, jotka saavat aikaan tämän taivaallisen äänen huudon. Saatanan viha lisääntyy hänen aikansa lyhetessä, ja hänen eksyttämis- ja hävittämistyönsä on saavuttava huippunsa ahdistuksen aikana. Pelottavia, yliluonnollisia näkyjä tulee pian esiintymään taivaalla, pahojen henkien ihmeitä tekevän voiman merkkeinä. Riivaajan henget menevät maan kuningasten luo ja kaikkeen maailmaan kietoakseen ihmisiä petoksiinsa ja yllyttääkseen heitä liittymään saatanan hänen viimeisessä taistelussaan taivaan hallitusta vastaan. Näiden välikappaleiden kautta tulevat sekä hallitsijat että alamaiset petetyiksi. Ilmestyy henkilöitä, jotka väittävät itseään Kristukseksi ja vaativat itselleen maailman vapahtajalle kuuluvaa arvoa ja palvontaa. He tekevät suuria parantamisihmeitä sekä väittävät saavansa taivaasta ilmestyksiä, ja nämä ilmestykset ovat ristiriidassa Raamatun opetusten kanssa. Saatana kruunaa työnsä petoksen suuressa murhenäytelmässä esiintymällä Kristuksena. Kirkko on kauan selittänyt odottavansa vapahtajan tulemusta toiveittensa täyttymyksenä. Nyt suuri pettäjä saa näyttämään siltä kuin Kristus olisi tullut. Eri osissa maailmaa saatana näyttäytyy ihmisten keskuudessa häikäisevän kirkkaana, majesteettisena olentona, samanlaisena kuin Johannes kuvaa ilmestyskirjassa Jumalan poikaa. Ilmestyskirja 1, jakeet 13-15. Häntä ympäröivä kirkkaus voittaa kaiken, mitä kuolevaiset ihmiset koskaan ovat nähneet. Halki ilmojen kuuluu riemuhuuto, Kristus on tullut, Kristus on tullut. Ihmisten kumartuessa maahan häntä kunnioittain palvomaan, hän nostaa käteensä ja siunaa heitä, niin kuin Kristus maan päällä ollessaan siunasi opetuslapsiansa. Hänen äänensä on lempeä ja hillitty, mutta hyvin soinnukas. Ystävällisesti ja säälivästi hän esittää joitakin suloisia, taivaallisia totuuksia, joita vapahtajakin julisti. Hän parantaa ihmisten sairauksia ja sitten, Kristuksena esiintyen, väittää muuttaneensa sabatin sunnuntaiksi sekä kehottaa kaikkia pitämään hänen siunaamansa päivän pyhänä. Hän selittää, että ne, jotka itsepintaisesti pitävät kiinni seitsemän päivän, eli sabatin pyhittämisestä, häpäisevät hänen nimeään, kun kieltäytyvät kuuntelemasta hänen enkeleitään, jotka hän on lähettänyt tuomaan heille valoa ja totuutta.
Tämä on väkevä, melkein voittamaton eksytys. Noita Simonin pettämien, samarialaisten tavoin ihmiset pienimmistä suurimpaan uskovat näihin noituuksiin ja sanovat, tämä mies on se Jumalan voima, jota kutsutaan suureksi. Apostolien teot 8 ja 10. Mutta Jumalan lapset eivät joudu harhaan. Tämän väärän Kristuksen opetukset eivät ole sopusoinnussa Raamatun kanssa. Hän antaa siunauksensa pedon ja sen kuvan kumartajille, niiden, joiden ylle Raamatun todistuksen mukaan vuorotetaan Jumalan sekoittamattoman vihan. Lisäksi ei sallita jäljitellä Kristuksen tulemuksen tapaa. Vapahtaja on varoittanut kansansa petoksesta tässä asiassa ja on selvästi ilmoittanut toisen tulemuksensa tavan. Vääriä Kristuksia, vääriä profeettoja nousee ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä ja niin eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Sen tähden, jos teille sanotaan, katso hän on erämaassa, niin älkää menkö sinne. Tai katso, hän on kammiossa, niin älkää uskoko, sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Tämä oli siellä Matteuksen evankeliumi luvussa 24. Tätä tulemusta on mahdoton jäljitellä. Sen saavat kaikki tietää. Sen todistajana on koko maailma. Lainaus päättyy. Selvennykseksi sanoisin, että tuo sapaatin muuttaminen sunnuntaille, se on suuri kysymys ja siitä minulla on myös videoita, esimerkiksi mikä on peron merkki ja antikristus. Niitä kannattaa katsoa, niin saa selville, mistä niin kuin tässä puhutaan ja tarkoitetaan. Henkivalloilla on ja tulee olemaan yhä suurempi rooli suuressa taistelussa. Tulehan itse saatana esiintymään Kristuksena pettäen kaikki, jotka ovat uskoneet näiden henkien todistusta ja mielistyneet vääryyteen. Ja luen vielä Ellen Whitein kirjasta Maranaatta, Herramme tulee. Sivulta 182 pari lainausta. Spiritismin kautta ilmaantuva ihmeitä tekevä voima tulee vaikuttamaan niitä vastaan, jotka tahtovat totella Jumalaa enemmän kuin ihmisiä. Henget selittävät, että Jumala on lähettänyt heidät vakuuttamaan sunnuntai-sapatin hylkääjiä heidän erehdyksestään, sekä väittävät, että maan lakia on toteltava Jumalan lakina. He valittavat maailman suurta jumalattomuutta ja tukevat sitä uskonnon opettajien väitettä, että siveellisyyden rappiotila johtuu sunnuntain pyhyyden rikkomisesta. Useille riivaajien henget esiintyvät rakkaina sukulaisina tai ystävinä ja esittävät heille mitä vaarallisimpia harhaoppeja. Nämä vierailijat vetoavat heidän kahellimpiin tunteisiinsa ja tekevät ihmeitä väitteidensä tueksi. Meidän täytyy olla valmistautuneita vastustamaan heitä sillä Raamatun totuudella, että kuolleet eivät tiedä mitään, ja että ne henget, jotka esiintyvät kuolleiden henkinä, ovat riivaajahenkiä. Nämä henkimaailman ilmestykset tekevät tietä tälle väärän Kristuksen ilmestymiselle. Ne ovat sitä samaa väkevää eksytystä. Niin on todellakin kahdenlaista Jeesuksen odotusta. Väärä Kristus ja oikea Kristus. Messiaan eli Jeesuksen tulo maailmaan oli monella tavoin ennustettu Vanhassa testamentissa. Saamme uskoa, että ne ennustukset olivat riittäviä Juudan kansan tunnistamaan Jeesus Messiaksi silloin kun hän tuli. Mutta näin ei kuitenkaan tapahtunut. Oliko syy epäselvissä profetioissa? Suurin syy oli varmasti se, että hengelliset johtajat olivat tulkinneet profetiat väärin.
He tulkitsivat niitä lihallisen ajatusmaailman mukaisesti. He eivät osanneet ymmärtää hengellisiä hengellisesti ja odottaa hengellistä johtajaa ja hengellistä ihmisen käännyttävää sisäistä Jumalan valtakuntaa. He odottivat poliittista vahvaa johtajaa ja vapauttajaa Rooman ikeestä. Onko sama vaara Jeesuksen toisen tulemuksen suhteen? Tulkitaanko profetioita jälleen lihallisen, tähän maahan keskittyvän ajatusmallin mukaisesti? Yleisesti kristikunnasta juuri näin tapahtuu. Jeesuksen tulemusta kyllä odotetaan, mutta palauttamaan vanhurskauden valtakunta tänne maan päälle tuhanneksi vuodeksi. Tämä maailma ja Jerusalem on odotusten polttopisteessä. Tämä väärä tulkinta profetioista on pettäjän nerokas oppirakennelma, jota hän on kutonut satoja vuosia. Kyseessä on suuren petoksen huipentuma. Hän saa näyttämään siltä, kuin Jeesus olisi todella tullut, ja pitkä onnen aikakausi alkaisi hänen johdollaan maan päällä. Ranskan vallankumouksen tapahtumissa ja Yhdysvaltojen perustamisessa on paljon perustavaa laatua olevia elementtejä, joilla on suuri vaikutus tämän päivän yhteiskunnalliseen ja hengelliseen elämään. On tärkeää tuntea ne suuret linjat, jotka silloin saivat alkunsa. Jo ennen vallankumousta vaikutti Ranskassa filosofi Jean-Jacques Rousseau, jonka ajatukset tekivät tietä vallankumoukseenkin tulolle. Ja ne ajatukset elävät yhä tänä päivänä. Luenkin otteen sivuraiteelle kirjasta, jonka on kirjoittanut Geeta Lehtiniemi. Jean-Jacques Rousseau vaikutti 1700-luvun loppupuolella. Hän ajatteli, että pelkkä järki ei riitä. Tarvitaan myös uskonnollista henkistä elämää, joka sopii kaikille eräänlaisena kansalaisuskontona. Siihen sisältyy hänen mukaansa usko Jumalaan ja hänen huolenpitoonsa, usko tulevaan elämään sekä järjenmukaiseen yhteiskuntaan ja sen lakien pyhyyteen. Syntiä oli vain yksi asia, suvaitsemattomuus. Niin todellakin, hän pitää, että syntiä on vain yksi asia, suvaitsemattomuus. Tämä edellä kuvattu voisi olla vaikkapa otos suomalaisten ihmisten haastattelusta. Enemmistö uskoo Jumalaan jossakin muodossa ja tulevaan elämään. Maalliset lait nähdään nykyisin heijastamassa enemmän totuutta kuin Raamatun arvot tekevät. Minkä yhteiskunta siunaa, sen siunaa kohta myös kristillinen kirkko. Kaikki uskonnot nähdään osoittamassa samaan totuuteen. Eikö silloin ole suvaitsemattomuutta nähdä kristinusko, ristin sanoma, muita oikeampana ja pidemmälle päässeenä? Kristinusko näyttää juuri tältä Rousseaun yleisuskonnollisuudelta, kansalaisuskonnolta, kun jätetään pois Jeesuksen ristin sovitustyö ja Raamatun ainutlaatuisuus. Niinpä, suvaitsevaisuus. Mutta ulottuuko suvaitsevaisuus tämän päivän yhteiskunnissa kristinuskon opetusten suvaitsemiseen? Tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on toinen tämän ajan mantra. Ongelma selvästikin on se, että synti halutaan pitää yhdenvertaisena vanhurskauden kanssa, ja tänä päivänä jopa yli sen. Raamatun opetukset, esimerkiksi sukupuolista, sukupuolien eroista, että on kaksi sukupuolta, mies ja nainen, pidetään paheksuttavana, jopa tuomittavana. Sen sijaan kaikki muut tällaiset himokkaat näkemykset, ne pidetään oikeina. Mihin tämä lopulta johtaa?
suvaitaan synti, jumalattomuus, laittomuus, mutta Kristuksen opetus, se pidetään jopa rikollisena. Ja tällaista kristinuskoa tulee tämä väärä Kristus edustamaan. Hän tulee siunaamaan synnin ja jumalattomuuden. Ja tietysti langennut kristikunta ja muut uskonnot ja ateistit ja maailma tulee hyväksymään sitä, sillä hän hyväksyy heidän ajatusmaailmansa, tämän ajan kulttuuri ja filosofia. Ja nyt tutustumme kristinuskon ulkopuoliseen odotukseen, joka tulee erittäin lähelle sitä, mitä kristityt odottavat, mutta on aivan jotain muuta kuin aidon Kristuksen tulemus. Se yhtyy väärän Kristuksen ilmestymiseen, josta edellä luin. Eli tämä väärä Kristus, paholaisen ilmestyminen Kristuksena, tulee tyydyttämään koko maailman odotusta, myös niiden, jotka halveksivat kristinuskoa. Luen lainauksen kirjasta Henkimaailman salaisuudet, kirjoittanut Roy Alan Anderson. Hän kirjoittaa näin. Luin kerran Lontoossa ollessani eräästä sanomalehdestä tunnetun astrologin Edwin Lundoen hämmästyttävän tiedotuksen. Hän puhui siinä suuren henkilön ilmestymisestä. Tämä astrologi sanoi voivansa esittää ennustuksensa tiettyjen tähtien ja planeettojen avulla. Ja tämä astrologi sanoo näin. Uusi johtaja, uusi suuri johtaja, joka tulee pelastamaan maailman kaostilasta, on nousemassa. Hän on kaunopuhuja, jolla on lumoava ääni. Hänen puheensa on kuin runoa ja hänen liikkeissään on musiikkia. Hänen tietonsa ovat suunnattomat ja hänen ymmärryksensä niin täydellinen kuin voimme vain kuvitella. Kaikessa, mitä hän tekee, on yliluonnollista viisautta, ja ne, jotka joutuvat hänen kanssaan kosketuksiin, ovat sitä mieltä, etteivät he ole koskaan tavanneet ketään niin herttaista, ystävällistä ja hauskan näköistä henkilöä. Mihin tahansa hän meneekin, ihmiset rakastavat ja seuraavat häntä. Tämä mies vie voiton vastustajistaan. Ja hänen työnsä tulee onnistumaan, koska hän on kansallisuuksien ja uskontojen yläpuolella. Varmastikin hän on uskontojen yläpuolella, koska hän ei harjoita lainkaan mitään uskontoa. Itse asiassa hän ei ole edes ihminen, vaikka maailma ei sitä tiedä, tämä yli-ihminen on Lucifer, langennut enkeli. Ihmiskunnan suuri eksyttäjä. Niin. Mutta Kristus on näyttänyt palvelijalleen sen todellisuuden. Saatana kruunaa työnsä petoksen suuressa murhenäytelmässä esiintymällä Kristuksena. Tähän on Jumala antanut hänelle tietysti vallan. Eihän saatana tee mitään, mitä Jumala sallii. Mutta maailman historia tulee loppumaan siihen, että petos tulee saamaan huipennuksensa ja myöskin kirkkain valo, mitä evankeliumista loistaa, tulee loistamaan tänä samana aikana. Suuri kirkkaus ja hirvittävä pimeys ovat yhtä aikaa maan päällä ja me joudumme tekemään valinnan. Kumpaa seuraamme, kumpaa uskomme? Näin se on. Me olemme tällä paikalla. Jeesus sanoi, että hänen tulemuksensa on kuin salama, joka näkyy Hamaan länteen asti. Kaikki saavat hänet nähdä, sen nähdä ja kuulla. Langenneet enkelit liittoutuvat maailman pahojen ihmisten kanssa. Tällöin antikristus esiintyy oikeana Kristuksena ja maailman kansat pitävät Jumalan lakia täysin pätemättömänä. Koska antikristus on pannut tämän Jumalan 10 käskyn tilalle oman versionsa siitä,
joka vääristää sitä kymmenen käskyn lakia. Kapina Jumalan pyhää lakia vastaan tulee olemaan täydellinen. Kaiken tämän kapinallisuuden todellinen johtaja on saatana, joka on pukeutunut valkeuden enkeliksi. Ihmisiä eksytetään ja ylentävät saatanan Jumalan paikalle ja rukoilevat häntä, mutta uskon, että tosin tietämättään. Ja olen lukenut, että spiritistien lisäksi myöskin muslimit odottavat vahvan imaamin, Mahdin saapumista. Eli nyt jos koskaan meiltä kysytään rehellisyyttä ja uskollisuutta, sitä uskoa kohtaan, joka on uskoa Kristukseen persoonaan, ja olla hänen ystävänsä ja uskoa siihen, mitä hän oikeasti sanassa sanoo. Vain oikea suhde häneen voi varjella meitä seuraamasta tuota kavalaa eksyttäjää, joka villitsee koko maanpiirin velhouksillaan. Raamattu kehoittaa tarttumaan Jeesukseen uskoon ja pitämään hänen opetuksensa, hänen käskynsä, myös kymmenen käskyä ja elämään niiden mukaan pyhässä hengessä, ei omassa voimassa, vaan pyhän hengen voimassa. Toivotan runsasta Jumalan siunausta ja voimaa elämääsi, hyvä kuulijani. Ja ota selvää näistä asioista. Ota selvää, mikä on kuolleiden tila, miten ylösnousemus tapahtuu, mitä on iankaikkinen elämä. Ja kaikista näistä kysymyksistä, niin varjellut näitä henkimaailmojen eksytyksiltä, jotka on totisinta totta jo tänä aikana. Ja kasvavat yhä suuremmiksi kuin mitä lähempänä ajan loppu olemme. Nyt jos koskaan, uhraa aikaasi ottaaksesi selvää, mitä ajassamme liikkuu, ja oppiaksesi tuntemaan Raamatun Kristus. Näkemiin.